No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijakanavalle. Hyvää kesää vaan kaikille. Sori tästä kesäparrasta. Melkein muuten oli Roodoksella niin kuin viime vuonna, mutta onneksi jätin tänne Suomen suveen kesämökille. Ja tossa, ennen itse asiassa kautta niin käytiin tuolla Italian rannikolla ja onnekkaasti meni. mutta tämän jakson teemana on gallupit, mielipidekyselyt ja tavallaan kansan tahto. Eli lähdetään tuosta liikkeelle. Maikkari teki tämmöisen verkkopaneelissaan 7 7. 1927 vastaavan henkilön kyselyn, että pitäisikö rikka Purran erota ministerin tehtävästä. No, tästä porukasta 47 prosenttia sanoi kyllä, 40 pinnaa sanoi ei ja 14 pinnaa ei osaa sanoa. Eli, eli tota, ei ole enemmistön tukkoja ja, ilmeisesti aikaisemmin tämä sama kysely on tehty tuota, ää, Pekka Haaviston erosta alhol kohun yhteydessä ja silloin hänellä oli tota, tällä presidenttiehdokkaalla oli sitten ää, suurempi kehotuserota. No mutta tota, tämä lähti sitten niinku laukalle, että tämähän itse asiassa N-luku 1987 on niin tosi pieni, Eli edustaako tämä oikeasti kansaa. Ja, ja sitten tota, ratkirjamokkaasti kansan valta lähti heti puhumaan, eli tota, Roosted pisti oman twiittikyselynsä ja itse asiassa kannusti tätä muitakin kuin vain hänen tilaajia vastaan siihen ja kysyi sitten, että, että, että pitäisikö Riikka erota vai ei. Ja tässä kyselystä, jossa sitten yli kymmenkertaisesti jengi vastasi, 19 100 ääntä itse asiassa, se 77 pinnaa sanottu, että ei pitäisi erota, vaan 23 pinnaa oli, kyllä pitäisi. Sitten Jessica Aro, joka on tämän Putinin trollien kirjoittaja, ja hän sitten pisti kanssa sitten tätä kyselyn päälle, että onko Suomen hallitus toimintakykyinen? Kaksi Twitteri-pollia, josta ekaan oli 10 200 ääntä ja toisessa sitten 7400 400 ääntä. Ja näissä sitten molemmat ää, päätyisi, että kyllä se on toimintakykyinen. 67 pinnaa ja 69 prosenttia. Eli Suomen hallitus on toimintakykyinen. Ja Riikka Purran ei pitäisi erota. Mutta niinku tässä sitten nähdään tämmöinen tavallaan virallinen maikkarin galluppi. Sitten tuntuu, tuntuu pain painamaan enemmän kuin sitten nämä tota, Jetron ja Jessikan tota, gallopit. Mutta niinku Kyllä se mun gut feeling, että kyllä niinku kansa haluaa, että tämä hallitus jatkaa eikä rikka purakaan eroa. Ja mulla on itselläkin näitä sit kyselyitä, niin, niin mä oon lähtenyt, lähtenyt tätä, jo ennen kuin tätä hallitusta muodostettiin, mulla oli tämä tuota, politiikan puskaradion Jari Hanskan kaatata jakso, Sanna Marinin jälkeinen hallitus, niin spekuloitiin, että mit, minkälainen hallitus sitten muodostuu. Oli jo tiedossa, että kokkari tietysti lähtee vetämään niitä, mutta ei niin kuin minkälaisella porukalla näitä hallitustunnusteluja tehdään. Niin teidän suosikkohallitus ikävä kyllä 51 pinnaa ei toteutunut, eli kokoomus, perus, keskusta. Sitä te toivotte. Mutta kakkosvaihtoehto sai 25 pinnaa, eli tämä nykyinen hallitus, oikeistohallitus. Ja, ja, sitten tota, tämä oikeistohallitus, jossa tota, toi RKP korvattaisi tota, että saataisiin sanan henkilön blokki, olisi teidän niin kuin, kolmas suosikki 19 pinnaa. Mutta sitten nämä sinipunat ja, ja sitten semmoinen monsteri kun, tota, kokoomus, SDP ja, ja toi perussuomalaiset, niin sai sitten vaan marginaalista kannatusta. Eli teidän mielestä oikeistohallituksen pitäisi tota, äh, toimia. Ja nyt kun katsoo sitten Hesarin kalluppia, niin kyllä, kyllä niin kansa yhä tätä mieltä. Eli siinä kun verrataan tuohon eduskuntavaalitulokseen, niin kokoomus on kannattanut kasvattanut 1,2 pinnalla tätä kannatustaan 22, ja perussuomalaiset ja SDP on aika lailla samoissa, missä ne oli eduskunnan vaalitilanteessa itse vähän muutamia prosentin kymmenyksiä tippunut. Sitten keskusta, jossa tässä Hanskan kanssa, hän varsinkin oli sitä mieltä, että kyllä se tota siellä nousissa keskusta, niin ainakin tämä alkumetri on ottanut kunnolla turpiinsa, eli tota, puolitoista pinnaa, eli alle kymmeneen tippunut tuo keskusta liitto ja vihreät on noussut noin prossaan ja sitten RKP ja kristillisdemokraatit on pysynyt oikealla lailla paikalla itse asiassa. RKP pikkasen nostanut Eli kyllä, kyllä tämä niin on tuota, eh, vaikka Gallup-tuki eh, tuota, Hesarin Gallupissa ja, ja sitten tuota, voisi kuvitella, että jos Twitterissä näitä nyt kysellään, niin tuota, olisi vielä selvemmin tuota, kansantuki. kansan Eli, eli tuota, tuntuisi vähän siltä, että tämä on pikkasen niin masinoitu, että, että tätä hallituksen kaataminen. No sitten tota, mä, mä tuossa kysyin, kun Wilhelm Junnila erosi, että no viimeiseksi ministerin vaihdokseksi, eli käytännössä, että, että tota hallitus olisi sitten kaatunut tähän. Ja toki vielä voi kaatua, mutta en oikein usko. Mutta sitten tota, mä kysyin, että tuleeko näitä ministerivaihdoksia niin saman verran enemmän vai vähemmän kuin tällä vasemmistohallituksella. Harva enää niin kuin edes muistaa, että Rinne aloitti sen hallituksen, eli Rinnehän voitti vaalit, ei Marin. Ja, ja, sitten tota, tämä oli yksi vaihdos, eli pääministeri vaihdettiin, valtiovarainministeriö vaihdettiin monta kertaa, koska keskustapuolella kaatoi ton niin kuin rinteen, niin, niin tota, Demarit kosti sen sitten vaihtamalla Kulmonin, eli valtiovarainministerikin vaihtui ja se vaihtoi vielä uudestaan. Ja kaiken kaikkiaan vasemmistohallitus vaihtoi 23 ministeriä. Siinä oli toki tämmöistä niin iso rotaatio tässä niin rintä ja marinin välillä, mutta siis senkin jälkeen tämmöistä, vaikka Krista Kiuro vaihtui, meni äitiyslomalle. Eli kyllä niin kuin tosi paljon saatte vielä nähdä ministeri jos mennään niin kuin lähelläkään tätä vasemmistohallituksen trakkiä, että ei nyt niin dramaattisia juttuja nämä yksittäiset ministerinvaihdokset, eikä niihin toidellenenkään hallitus sitten kaatunut. No sitten tota, avasin tämän niin, Platinum-yhteisön ja kyselin siihen niin, teiltä vie ehdotuksia sisällöiksi, ja tämmöinen ihan mainio ehdotus oli, että tota, jos mä lähtisin vaikka sinne tuomaan tota, näitä yhtiöanalyysejä, ja mieluiten sillä lailla, että aloitetaan niin listatuista firmoista, vaikka First Noteista ja pienimmästä isoimpaa, ja niin ruvetaan niitä käymään läpi. Tämä on kyllä hyvä idea, mä oon siis jonkin verran näitä tehnyt, vaikka, vaikka tota, Sauli Viljanin kanssa käynyt näitä finanssisektorin osakkeita ja muita, niin voisi kyllä ihan vastaavia, vastaavia tehdä mielellään. että kyllä mä tykkään puhua suomalaisista yrityksistä ja niiden strategiasta ja toiminnasta. Tämä olisi kyllä niin kuin sivistä, sivistävä homma. Ähm, no sitten tota tässä kyselin teiltä, että tota, Pekka Toverin käytiin läpi tämä aivan uskomaton Evgeni Prigosinin kapina Venäjällä ja Moskovan porteille meno ja Wagnerin tuota, siitäminen siirtäminen tuonne tuota, Valko-Venäjälle ja, ja, sitten myös tämän Ukrainan vastahyökkäyksen. Niin siinä yhteydessä sitten kysyin, että tuota, kuinka hän ajelle käy? Eli tapetaanko Evgeni Prigosin? Niin te olette sitä mieltä, että ei, mies selviää myös ikkunoista, teistä ja myrkkykalsareista. 51 pinnaa. Mä kyllä uskon, että tämä toiseksi suosituin, eli loppuvuodesta 2023, että sote toteutuu. Eli Pirkosin tapetaan loppuvuonna. Ei Putin. Putin, se on Deadman Walking. Tämä on veikkaus tässä tilanteessa. No sitten mä kävin, käynnällä niin muilla kanavilla puheenaihe, aina mielelläni siellä käyn, niin tuota, Levi Leivo ja sitten Iltalehden politiikan toimittaja Elli Harjun hallitusneuvotteluista. Siellä mä muun muassa sanoin, että kyllä tämä hallitus muodostuu, koska muita vaihtoehtoja ei ole. Ja, ja se on nyt se peruskivi muutenkin, että tota, hallitus pysyy pystyssä, koska muuten vaihtoehtoja tällä eduskuntapohjalla ole. Niin siinä sitten yhteydessä sanoi, että pitäisikö käydä muualla ja, ja sitten itse asiassa tätä Arto Koskelo ja ää, Jussi pyysi mua toisen kerran vieraaksi tästä. Tota, piti mennä alun perin jo siitä niinku kaatumista puhuu, mutta mut, mut tota, nyt ne sanottu syksyllä sitten vetää toinen 46 minuuttia tästä keskuspankki kriisistä ja sitten varmaan näistä niinku ja liikepankistakin voisi puhua. Mähän on siis ollut Gretzvissellä töissä ylpeänä aikanaan Lontoon aikana, eli ihan, ihan helvetin hieno, hieno pankkisilla, Mutta tota, joo, kyllä, kyllä voisi tehdä. Ja se edellinen vierailu oli muuten aivan mainia. Se nimi löytyy tuolta tota, Suomessa. Keskuspankkiiritkin ovat aukisia, mikä on ihan totta. Suomi on köyhä länsimaa. Meillä ei ole oikein niin kuin, tuota, oikeasti länsimaisesti rikkaita ihmisiä. Teki niin he teki artikkelin, niin piti 22 vuotta kerätä bruttotuloja, että saatiin yli 100 miljoonaa tienaavia ihmisiä 20 kappaletta Suomesta. Eli, eli neljä, ja tulee, neljä miljoonaa risat vuodessa brutto ja 22 vuotta, että saadaan kasaa muuten, muuten, ei olisi löytynyt. Tata, jossain Ruotsissa löytyisi niin satoja samalla menetelmällä. Ää, no sitten tuossa tota, sitten oli, oli synttäri Kyselin multa, että YouTubehan taa mulle vähän enemmän tietoa kuin e, tavallaan tavalliset kanavat, kun mulla on se henkilökohtainen tuota, asiakaspalvelija siellä, niin hän sanoi että tätä 18 pinnaa ä, mun katselijasta katsoi itse telkkarista. Sitten mä tein kyselyn, että mistä te katsotte. Te sanoitte, että kännykkä 72 pinnaa, tietokone 12 pinnaa, telkkari 9 pinnaa. Päädi neljä pinnaa ja vr sitten kolme pinnaa. Tämä on sillä merkityksellistä, että mä välillä mietin, että pitäisikö tätä tehdä niin 4K-tarkkuudella joskus tehnytkin, mutta siitä tuli lähinnä sitten niinku että ei se ole 4 k kun mä olen kropannut sitä. Ja sit itse asiassa, tota, olen nyt katsonut muutaman jakson tota, sit telkkarista, niin se, niin se resoluutio, kun vedät tuommoiseen tota, isoon taulutelkkariin, kuin vaikka mullakin on, niin tota, kysi huomaa ne niin huonot editit, vaikka mä video kroppaan sitä ja sitten mä upotan sinne tätä verhot taustalle, niin kyllä se on niinku syytä vähän petrata sitä, että se vaikka niinku väritasapaino on sama niissä molemmissa, että siinä ei niinku sel selkeä rajaa. Mutta tota to, toi, toi on, niinku työn alla ja, ja sitten tota, muutenkin siis tykkään, että katsotte, vaikka mulla on siis 16 500 videotilaajaa ja noin 7000 äänitilaajaa, niin, niin, niin tota, kyllä se tuntuu niinku se balanssi kasvavan siellä niin kuin videopuolella enemmän. No sitten tosiaan Twitterissä mä huomautin, että Hesari on taas ottanut tämän niin äh, loppausohjelman, eli se kaavahan on siis semmoinen, että otetaan valtiovarainministeriön ennusteet, jos on siis niin tämmöinen niin systemaattinen väärästymä, että ne niin aina laskee ne veroasteet ennusteissa. Siitä mä juttelin tuon neljäs erämajankikkaa, ja tuota, siinä on esimerkiksi tämä inflaattorit, lasketaan vähän hassusti suhteessa BKT niin kuin veroissa ja, ja näissä tota, BKT niin, niin tota, siihen otetaan ilmeisesti tota, verojen, vero, niin kuin näitä indeksikorotuksia kovin systemaattisesti mukaan, niin se aina niin kuin laskee. Ja Hesari niin kuin tykkää toitottaa tätä, että se on nyt just tippumassa maailman viidenneksi korkein 43,2 veroaste. No ei ole. Itse asiassa tässä niin alkuvuonna tämmöisenä vähän vaaliteknisenä asiantuntijakolumnina, niin Kiander, joka on niin kuin fiksu mies, myllytettiin tätä, kirjoittaa vieraskynä siinä, että, se, että se, olisi niin kuin, veroaste salakalavasti laskenut tai laskemassa. Ja siinä niin käyttiin tänne vuoden veikkausta. Tänä vuonna olisi niin 41,2 veroaste. No, mutta viime vuonna toteutuma oli 43,2. Eli toteutuuko se tänä vuonna? Muka kaksi pinnaa pienempänä. No, ei toteudu. Mutta sitten kuitenkin tämä sama niin Kianderin, että, että, jos meillä olisi 44 pisteen veroaste, niin me saataisiin 8 miljardia enemmän verotuloja. Toistettiin Hesarin lainauksena. Eli tämä on tämmöinen asiantuntija niin asiantuntijalainaus, joka perustuu alla oleviin faktoihin, jotka on ihan vääriä. Eli siis 0,8 kertaa BKT on niinku vähän yli 2 miljardia, ei 8 miljardia. Ja se alkuperäinenkin ennuste, se vm oli ihan kuraa. Niin, niin tota, silti näitä niin, toistellaan, että saadaan sellainen mielikuva, että, tota, että jos vaan veroastetta nostettaisiin, niin tavallaan fiskaalihuolet olisi pois. Tämä on niin, roskaa. No, e, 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 anyway, tota, että aina, aina jos niin Hesarista tulee artikkeli veroasteesta, niin se on, se on niin, Siinä löytyy tämän tyyppinen niin kuin, valtiovarainministeriön ennuste ansa. Eli fiksakkaa se nyt, ja älkää nyt sitä kahdeksan miljardin niin pulsit lausettaa enää toistakoon. Se, se on täysin väärä. No anyways, ää, mä sain siitä tota, kymmeniä ää, tuota, ihmisiä tänne mun neuvottelijat ää, ryhmään Facebookiin, ja siellä mä kyselin sitten tästä tota, viljasopimuksen loppumisesta. Eli tämä Turkin, Ukraina ja Venäjän kolmikantasopimus on loppunut. The Ukrainian Grain Deal. Ja sitten minun että no mitä sen saataisiin niinku pystyä uudestaan. Niin ylivoimasti suurin osa teistä toivoo, että Turkki, NATO-maa, turvaa Ukrainan yksin laivastolla. Eli tämä olisi viiden artiklan NATO-maa, Mustanmeren mahtivaltio, Erdoganin Turkki. Niin se kyllä, jos se sen tekisi, niin ei Venäjä uskalta sitä uhmata ja saataisiin tämä liikkeelle. Mutta kyllä se Erdogan on, on semmoinen pelimies, että hän vaatisi kyllä aika isot myönnytykset, että hän ottaisi tämmöisen niin poliittisen ja sotilaisen riski. Toki hän niin mahtiinsa nousisi nousi siitä, että tavallaan sitten se olisi ihan selvää, että kuka on Mustanmeren kuningas, hän, Turkki. Ja sitten tämä toissijainen toive oli sitten tätä, tätä Green Dealin Venäjän puolen myönnytyksiä ja ilmeisesti sen mukaisesti. Eli, eli, siellä oli tämmöisiä tota Venäjä, olisi pitänyt saada tuota, oma viljavientinsä ja sitten niin mahdollisesti jotain, jotain tuota Swift-myönnytyksiä näille ää, viljavientituloille. Niin nyt teidän toive Venäjään ää, näitä, näitä sopimusehtoja tuota, toteutettaisiin ja, ja sitten niin saataisiin Venäjää ja tähän alkuperäiseen sopimuksen mukaan. Mutta on se niin viheliäinen tilanne ja, ja tota, nyt on sitten Venäjä ruvennut pommittaa odessaan ja, Totta satamaa ja näitä on kyllä niin brutaalia hommaa, että vaikea, vaikea, ratkaista. no mutta tämmöisiä kyselyitä, eli tota, nyt mä lähden tonne tilaajapuolelle miettimään tätä pörssiklubin naisisinyyden vapauttamista, että miksi, miksi mä siihen lähdin, kun mä vaikka nyt Iivan Puopolon tuossa tota viikon viisasteluohjelmassa tästä niinku, juttelen sujuvasti myös vokehullutuksista, niinku, niin mitä mä niinku, ehdon tahdoin lähdin niinku, edistää tämmöistä asiaa, että tota, arvovaltainen herrasmiesten tota, liikemiesten yhteisö, niin, niin, tota, joka oli kuitenkin vuosikymmeniä pyörinyt tuota, ihan hyvin näin, niin miten, miksi sinne otettiin naiset mukaan. No, se onnistui ja, ja tota, hyvä niin, se on, tota, itse on siellä kirjaklubissa usein ja, ja tota, tosi mielenkiintoisia keskusteluja myös naisesten kanssa ja mitä huonoa siitä ei tullut. Mun se oli niin kuin, järkevä, järkevä, ratkaisu kaikille. Mutta se oli neuvotteluteknisesti mielenkiintoista, että miten tämmöinen tota, enemmistöpäätös ää, pystyttiin saamaan aikaan niin kuin, aika lyhyessä ajassa. Se ei ole kuitenkaan onnistunut vaikka naisasialiitto unionille tai suomalaiselle klubille tai Svenska Globbenille tai Anders Jilletille. Että ei tämä niin kuin helppoa neuvotteluhaaste. Eli nähdään ehkä siellä tilapuolella. Kiitoksia. Ja kun olette tänne saakka katseluja kuunnella, laittakaa edes kanava tilaukseen, joko siellä ääni- tai videopuolella. Kiitos.